Tuulista tiistaita vaan kaikille. Joo, olin tuossa vähän asioilla ja kävin sitten tuolla keskustan Lidlissä, kun olin tuossa kaupungilla. Vähän täydennystä jääkaappi siinä ja osti sitä kartanon pippurimeetwurstiakin nytten testiin. Mulla se valkosipulimeetwursti tuossa loppukin. Loppukin tuossa. Oliko eilen? Tämmöstä, mutta otin tuossa vähän näläkäkin, niin otin nyt testiin tämä Lidlin paistopisteen hodarin. Että minkälainen tämä lienee on. Yhden vaan osti. Aika kallis minun mielestä, €49 kappale. Joo, mutta maistellaanpa. Ihan hyvän makuinen tuo nakki. Tässä on muuten jotain sipulia ainakin on tuossa täytteessä ja tässä päällä. Ja se on vihreä maustekurkkua tai jotain semmoista. Ja juustoa ja ihan. On täällä muuten mausteita. Mutta sinappi, ketsuppi. Sekootusta. Yllättävän hyvän makuun. En olisi uskonut, että tämä näin hyvän makuun on. Aika kallis, €49. Tämä voisi olla lämmitettynä oikein vielä parempi. No. Tuolla kaukanahan näkyy Toivoniemen taloja ja näin. Eli tuolla niinku, just tuolla itse asiassa on Tuira ja Merikosken katu. Joo, pieni. Tuo leipä ei oikeastaan tässä maistu oikein millekään, mutta ihan jännä nuo mausteet tuolla samassa. En tiedä sitä, miten toimisi, jos olisi lämmittäisi tuon. Tuolla tolopan takaa, tuolla tolopan oikealla puolella näkyy pikkusen kirkon. Tuomiokirkon tornia. Eihän tämä puhelimet zoomi tuohon riitä, vaan tuolla tosiaan on tuo Toivoniemen talot ja Puolivälin kankaan vesitorniakin sieltä näkyy tuosta välistä. Joo, varsin ajelin tänne. No joo, tämä oli kyllä positiivinen yllätys. Nakki on yllättävän hyvä ja tuo leipä ei. Täytyy joku kerta ostaa vielä tämmönen ja lämmittää. Niin. Kyllä tälle 3,5/5 voi antaa jo näin niinku. Oikeastaan aika lähellä 4:ääkin. Näin kylmiltä. Nakki on aika lihansa tuntunut. Eli no, sanotaan tämmönen arvosana kuin 3,75/5. Ja armos paskiaiselle terveisi. Joo. Sitten toinen siinä kassan vieressä oli toinen juttu, niin otin tämmösen Solmar
Potatos fritas sabor a tortilla de potatoes. Spanish potato omelette and onion chips crisps. No, tämähän on espanjalaisen munakkaan makuinen perunalastu. Joo, en oo tämmösekään. Tämä oli euro 9 senttiä, kun tämä oli tämä pussi. Minäpä aukasin tämän, niin maistelin. Tuon näköisiähän siellä on. Olipa yllätys. Perunalastun näköisiä. Maistellaanpa. No ei tämä. Ei mikään mahdottoman huono kyllä on. Aika hyviä itse asiassa. Mitäs tässä on mausteita? Kuvataanpa tuonne päin, kun eihän tällä... Joo. Perunaa 64%. Aurinkukkaöljy, makee, maustamisvalmiste, sipulijauhe, suola, maitodekstriin, sokeri, valkosipulijauhe, hiiva, uute, voijauhe, happo. Saattaa sisältää pieniä määriä soijaa. Joo, no mistähän se nyt sitten se munakkaan maku tähän tulee. On muuten hyvä makuusi. No niin. Hyvä makuusi. En minä kyllä munakasta tästä maista, mutta en minä kyllä ole espanjalaista munakasta koskaan syönytkään. Nämä on muuten hyviä. Mukava suolaisia ja mausteisia. Arvosanaksi annetaan. Ehkä hyväkin, että se munakas ei maistu. Tiedän minkä makuinen se sitten on. Annetaan tuota... Tai näissä suolaa ehkä olla vähän enemmän. Nyt on vähän vaikea. Neljä puoli kautta viisi. Semmonen on näitä. Solmar potatos fritas. Sabor a tortilla de pata. Mä et osaa lue ees, että potatos, kun patatas. No joo. Spanish potato omelette and onion crisps. Patata. Joo. Patatas. Patatas vaan ja... Ei kai siinä ihmeitä. Nämä kuvat ja nämä tunnelmat. Se on moro.